pieni kylä merenrannalla, Great Yarmouth. Täältä alkaa tai päättyy Sankt Mikaelin, eli Pyhän Mikaelin leilinja. Ja me lähdetään nyt seuraamaan Mikaelin leilinjaa alas Lastenluurin asti. Eli tänä päivänä on tarkoitus joku 150 mailia mennä sisämaahan päin. Tutkia niin paikkoja, kirkkoja, mitä on leilinjan varrella. Varmaan tulee mielenkiintoinen päivä. Tämän meidän Englannin matkan aikana niin meidän valon auttajien ohjauksessa etsitään semmoisia vanhoja kirkkoja, keskiaikaisia kirkkoja, jotka on tämän leilinjan varrella, koska ne on yleensä rakennettu semmoisiin tai semmoisten pyhien paikkojen päälle. Ja niissä pyhissä paikoissa on aina ollut jonkinnäköinen valonportaali, jonkinlainen yhteys korkeampaan. Ja me kytketään noita portaaleja, ja sitä tämä kytkeminen tarkoittaa. Me kytketään niitä portaaleja, avataan ja aktivoidaan, ja sitten lopulta liitetään niitä kultaiseen verkkoon. Ja kultainen verkko taas on semmoinen muinainen valoverkko, joka uudelleen aktivoitui joitain vuosia sitten. Ja silloin meille annettiin tämä verkon aktivointi- ja ylläpitotehtävä. Ja nyt me ollaan tehty sitä kultaisen verkon aktivointia ja ylläpitoa ja niiden portaalien yhdistämistä ympäri maailmaa jo 3 vuotta. Valon portaalien aktivointi ja ylläpito on työtä, jota me oikeasti ollaan tänne maan päälle tultu tekemään, ja sitä me ollaan tehty aiemmissakin elämissä. Ja meidän tarkoitus on, niin kuin monien muidenkin, niin auttaa nyt ihmiskuntaa niin, että ihmiskunnan värähtely kohoaisi. Ja tätä työtä me nyt jatketaan sitten tällä Englannin leilinjan matkalla. Käydään kirkkoja läpi. Okei, ensimmäinen kytkettävä kohde on tämä. Eli tänä aamuna me lähdettiin Great Yarmouthista ja käytiin siellä St. Nicholas Churchi kytkemässä. Ja jatkettiin sitten sieltä eteenpäin. Nyt me ollaan Dississä, missä on toinen kirkko, mikä on tarkoitus nyt kytkeä. Tämä Dissinkin kirkko on 1200-luvulta samoin kuin oli se Pyhän Nikolaksen kirkko siellä Yarmouthissa. Yarmouthissa tehtiin vähän muutakin työtä. Me siirrettiin eteenpäin 5 vanhaa kirkonmiestä, jotka ei periaatteessa ollenkaan ollut tyytyväisiä. Siellä lähestyi vanha piispa, joka oli sitä mieltä, että se työ, mitä nyt tehtiin, niin se olisi pitänyt saada pysäytettyä. Mutta totta kai me tehdään se, mitä ollaan tullut tekemään, ja matka jatkuu. Eli nyt me mennään sisälle tänne Dissin kirkkoon, ja ainakin ulkopuolella tuntuu, että tämä energia on paljon parempi kuin Great Yarmouthissa. Toi on kyllä harvinaisen kaunista, nämä puuleikkaukset. Nyt
nyt on kytketty Marian kirkko. Kirkon sisällä paljastui, että siellä oli Saint Nikolaksen kappeli, eli sama nimi kantoi tänne asti sieltä Great Yarmouth edellisestä paikasta. Että aika mielenkiintoisia yhteensattumia. No niin, tultiin seuraavaan kohteeseen. Tämän näköistä täällä torilla. Toi se kirkkolauta, mihin me ollaan menossa seuraavaksi. Erikoisesti rakennettu kämppiä. Tää on vanha vuostariraunio. Nyt me ollaan edetty taas vähän matkaa ja ollaan noussu paikassa Bury St. Edmunds. Ja täältäkin löytyy Pyhän Marian kirkko, joka nyt ollaan menossa tekemään samaa portaalin avaamistyötä. Ja nämä kaikki kirkot, mitä tähän mennessä on käyty läpi, nämä on myötäillyt nyt tätä Pyhän Mikaelin lei-linjaa. Käydään katsoa sisällä, mitä se näyttää, mutta tää ympäristö täällä on aivan huikeen kaunis ja ihana. Tämän päivän viimeinen etappi oli Royston. Ja tässä oli mielenkiintoisia merkkejä koko matkan aikana. Esimerkiksi mä kyselin matkalla, että kuinka leveitä noin meridianit, kun leilinjat on. Ja sanottiin, että no, on keskimäärin nämä voimakkaimmat meridianit, niin ne on 3-6. Leilinjat. Nyt mä höpätän koko ajan. Eli nämä leilinjat, niin ne on 3-6 kilometriä leveitä. Ja sitten näissä portaalikohdissa, niin se läpimitta voi olla 10 kilometriä. Ja kun mä olin tämän läpän vastaanottanut ja kerroin sitä Patrickille, niin sitten tuli kyltti tien vieressä, jossa luki, että Meridian Gate. Ja ne kyltit jatkuu. Ja mä otin kyllä ne merkkeinä siitä, että okei, me ollaan menossa nyt johonkin semmoiseen paikkaan, mikä on merkittävä. Ja sitten se tavallaan vahvisti ton läpän, mitä äsken annettiin. Että leilinjathan on äitimaan meridiaaneja. No, sitten se vähän unohtui se koko Meridian Gate-kylttien kyttääminen, mutta kun me päästiin tänne Roystoniin, niin se kirkko, mikä yläkerta oli valinnut, että täytyy kytkeä, niin sen kirkon vieressä oli viimeinen tämmöinen kyltti, missä luki Meridian Gate ja siinä oli se kirkon merkki vieressä. Ikävä kyllä, tämä kirkko on palannut huhtikuussa ja koko kirkko on suljettu, sen takia me seistään nyt täällä kirkon takapuolella ja kytkettiin sitten äsken se täältä kirkon muurista käsin. Avattiin se portaali. Täällä on voimakkaat energiat, tuntuu ihan selkeästi. Muuten tääkin kylä on perjantai hulinois, mutta joka tapauksessa tässä kirkon ympärillä on semmoinen, voisi sanoa, jännä voimakenttä, mistä kertoo tämä mahtava puu, joka on ihan tässä kirkon vieressä. Eli tässä on se puu, joka on kirkon takana. Se on ihan huikeen suuri. Mä voin mennä kontrastin